Mä oon puhunut aikaisemmassa videossa siitä, mikä ykitesti on ja millä tasolla sun suomen kielen täytyy olla, jotta sä voit läpäistä sen sillä tasolla, mikä vaaditaan Suomen kansalaisuuden saamiseksi, eli B1. Tässä videossa mä kerron, miten sä voit valmistautua ykitestiin niin, että sä oikeasti läpäiset sen. Pidemmittä puheitta. Mä suosittelen ehdottomasti kaksivaiheista lähestymistapaa. Ensin sä opiskelet suomea sille tasolle, joka vaaditaan ykitestissä, ja sitten sä harjoittelet just sellaisia tehtäviä, mitä ykitestissä on. Ja mä sanon tämän kokemuksen syvällä rintaäänellä, nimittäin kun mä kävin TOEFL-testissä, eli samankaltaisessa testissä englanniksi, mulla oli kyllä jo se vaadittu taso. Mä puhuin mun kavereiden kanssa englanniksi, mun kaikki yliopistokirjat oli englanniksi ja mä katsoin elokuvia englanniksi. Mutta mä en harjoitellut tätä koetta varten yhtään, joten kun mun piti puhua puhumisosiossa, mä menin ihan lukkoon. Eli nämä molemmat vaiheet on erittäin tärkeitä ja tässä on mun vinkit, miten soveltaa näitä ykitestin eri osioissa. Aloitetaan lukemisen ja kuullun ymmärtämisestä. Ei varmaan tule yllätyksenä, että mun paras vinkki ykkösvaiheeseen eli B1-tasolle pääsemiseksi on liittyä mun Finish Me Understand -verkkokurssille, jonka mä nimenomaan tein auttaakseni Suomen opiskelijoita pääsemään itse asiassa B2-tasolle ymmärtämisessä. Sitten kakkosvaiheessa eli ykitestin tehtävien harjoitteluvaiheessa esimerkiksi Ylellä ja Jyväskylän yliopistolla on paljon ykitestin esimerkkiharjoituksia, joten sä voit helposti harjoitella niitä ilmaiseksi netissä. Huomaa myös, että äänitteet ykitestissä on sekä puhe- että kirjakielellä, joten kannattaa harjoitella näitä molempia. Sitten kun sä oot lukemisen ja kuullun ymmärtämisessä ehkä A2 tai B1-tasolla, niin sä voit alkaa aktivoida puhumista ja kirjoittamista. Ja mä voin ilokseni nyt vihdoin ja viimein kertoa, että mä tuun julkaisemaan juurikin tähän keskittyvän tekoälyä käyttävän verkkokurssin Finish Me Speak. Tämä kurssi aktivoi sun suomen kielen puhumisen ja kirjoittamisen niin, että 6 kuukauden jälkeen sä puhut suomea sujuvasti ja ilman stressiä. Jos sä oot nyt sillä tasolla, että sun pitäisi alkaa harjoitella puhumista, niin sä voit liittyä tämän kurssin odotuslistalle ja kuulla ensimmäisenä, milloin se aukeaa. Ja odotuslistalla olevat saa myös erityisbonuksen liittyessään kurssille. Linkki tämän videon alla. Jos sä katsot tätä videota joskus myöhemmin ja oot kiinnostunut, niin mä laitan linkin suoraan tähän kurssiin tämän videon alle. Okei, sitten puhumisen ja kirjoittamisen kakkosvaiheessa, eli ykitestiin valmistautuessa, paras vinkki, jonka mä löysin, on valmistella esimerkkilauseita, joita sä voit käyttää eri puhumis- ja kirjoittamiskategorioissa. Kirjoittamalla ja ulkoa opettelemalla 3 esimerkkitekstiä, muodollisen, epämuodollisen ja mielipidekirjoituksen, sä saat hyvän rungon, jota sä voit muokata ja käyttää minkä tahansa aiheen kanssa, joka sulla tulee ykitestissä vastaan. Mä löysin myös netistä sellaisen ilmaisen tekoälyvalmentajan kuin Yki AI Coach, jonka avulla sä voit treenata näitä puheharjoituksia. Muita vinkkejä, joita mä löysin Ykin läpäisseiltä opiskelijoilta, oli esimerkiksi, että kannattaa harjoitella puhumista ajastimen kanssa, koska myös Ykissä sulla on aikaraja. Ja kannattaa myös harjoitella sitä telkkari päällä, koska ykitestissä kaikki muut opiskelijat puhuu samaan aikaan, joten siellä on varmasti aika kova melu. Ja sitten yksi tosi hyvä vinkki oli mun mielestä se, että sen, mitä sä sanot, ei tarvi olla totta. Keksi vaan jotain. Pääasia on, että sä puhut koko sen annetun ajan. Okei, tsemppiä kaikille, jotka aikoo yrittää ykitestiä. Nähdään ensi videossa. Moikka!